Lähtölippu on laskeutunut. Lähtö 1. Viehe on liikkeellä. Lähtö tapahtuu. Parhaiten kiihdyttää 3 Got to Know. Sen sisäpuolella vastaa 2 Super Dreamer ja niiden sisäpuolella 1 Cape Slee. Numero 4 Cape Stelma hakee nyt kärkipaikkaa numerota 3 Got to Know. Loppusuoraa 3 Got to Know. 6 Silver Eye on siirtynyt kärkeen toisena, 4 Cape Stelma kolmantena, 2 Super Dreamer maalissa, 6 Silver Eye. Viehe on liikkeellä. Lähtö 2. Lähtö tapahtuu. Erittäin tasainen kiihdytys. 1 Dittani pitää sisäradan turvin joutopaikan. Nyt siirtyy kärkeen 2 Power Pilot. Sen rinnalla 3 My Best Friend ja 4 Never Say Never. Karteeseen tullaan yhdessä nipussa. 3 My Best Friend yrittää pitää joutopaikkaa, mutta 2 Power Pilot puristaa rinnalla ja sisäpuolelta 4 Never Say Never maalissa tasaista. Lähtien lippu on laskeutunut. Viehe on liikkeellä. Lähtö 3. Lähtö tapahtuu. Parhaiten kiihdyttää koijuoksia 3 Romsey Razor. Hakee kärkipaikan. Takasuoralla kolaroidaan numero 4. Kickback on nyt kärjessä toisena 5 Kudas Gloria. Kolmantena 1 Lynx ja 2 Ride On. Loppusuoraa 4 koijuoksia Kickback on ylivoimainen numero 1 Lynx toisena. Maalissa on 4 Kickback. Lähtölippu laskeutuu. Sen merkiksi kaikki on kunnossa. Lähtö 4. Viehe on liikkeellä. Lähtö tapahtuu. Parhaiten kiihdyttää 3 Christmas Lee. Se hakee kärkipaikan sen takana. 2 Dog Alleluja. Ulkoa yrittää 5 McDream ja niiden välissä 4 High Level. Tullaan loppusuoralle. Tasaista. 3 Christmas Lee johtaa. Toiseksi nousee 4 High Level. Kolmanneksi 5 McDream maalissa 3 Christmas Lee. Ensimmäinen alkuerä. Lähtö tapahtuu. Sisäradan turvin 1 Black King pitää johtopaikan. Ulkoa tulee kuitenkin 6 Spitfire haastamaan ja siirtyy kärkeen. 6 Spitfire johtaa. Toisena 1 Black King. Nyt nousee toiseksi 4 Notos. Black King seuraa kolmantena, neljäntenä tällä hetkellä 2 Muula Bonsa ja perä pitää 3 Line of Fire. Karteeseen tullaan. 6 Spitfire johtaa. Sen ulkopuolella purista 4 Notos. Tasaista on kolmantena tällä hetkellä 2 Muula Bonsa. Numero 4 Notos ensimmäisenä maalissa. 6. Toinen derbyn alkuerä. Kiihdytyksessä kärkeen ampaisee 4 Ejas Choice. Se saa rinnalleen numeron 6 Nevada Neo. Sisällä 1 Sword of Light ja 2 Peruvian Skis. Takasuora aukeaa. 4 Ejas Choice johtaa. Sitä lähtee nyt tavoittamaan 1 Sword of Light. Kolmantena tässä vaiheessa 6 Nevada Neo. Sitten 3 Karisma ja 2 Peruvian Skis. Loppusuora aukeaa. 4 Ejas Choice on hyvästellyt muut. Toisena tällä hetkellä 1 Sword of Light. Toiseksi nousee 6 Nevada Neo, mutta kukaan ei voi mitään. Maalissa ensimmäisenä 4 Ejas Choice. Lähteän lippu on laskeutunut. Viehe on liikkeellä. Lähtö 7. Parhaiten kiihdyttää 3 Zephyros. Sisäpuolella yrittää vastata 1 Cape Earl ja näiden välissä 2 Johnny Voss ajautuu nyt ulkoradoille. Neljäntenä tässä vaiheessa 6 Mohikan. Takasuoralla 3 Zephyros on hankkinut 5 metrin kaulan numeroon 1 Cape Earl. Kolmantena tässä vaiheessa 2 Johnny Voss. Niistä koiran mitan jääneenä 6 Mohikan. Kartan loppusuoralle. 3 Zephyros johtaa selvän tuntuisesti. Toiseksi nousee nyt 2 Johnny Voss. Kolmantena 1 Cape Earl. Maalissa voittajana 3 Zephyros. Koppi aukeaa. Tasainen kiihdytys. 1 Happy Feet ja 4 Paso Doble hakevat kärkipaikkaa. 1 Happy Feet riistää kärkipaikan itselleen. Sen rinnalla 4 Paso Doble. Ulkoa yrittää 5 Cape Francine. Koiran mitan on jäänyt 2 Blue Henry. 4 Paso Doble johtaa. Sain aivan perässä 1 Happy Feet. Kolmanneksi nousee nyt 5 Cape Francine. Neljäntenä tässä vaiheessa 2 Blue Henry. Loppusuoraan 4 Paso Doble johtaa. Toisena 1 Happy Feet.
kolmanneksi 5 Cape Francine, maalissa ensimmäisenä 4 Paso Doble. Parati kiihdyttää sisäradan turvin 1 Chief Tail, sen rinnalla 4 Kaikia, se niiden välissä 3 Olo Fetonan. Mennään karteeseen, 1 Chief Tail johtaa, aivan perässä 3 Olo Fetonan. Kolmantena tässä vaiheessa 4 Kaikia, sitten 5 Quickstep ja viimeisenä tällä hetkellä 6 Bobby Burns. Loppusuora aukeaa, 1 Chief Tail johtaa, toisena tässä vaiheessa 4 Kaikia, sen rinnalla puristaa jatkopaikka mielessään numero 3 Olo Fetonan, maalissa ykkösenä 1 Chief Tail. 10 viehe on liikkeellä. Tasainen kiihdytys, siitä kärkeen kuitenkin 2 Alabama Ali, sen rinnalla 3 Butterfly Queen. Ulkoa hyvin nyt 6 Little Bit of Pixie ja hakee kärkipaikkaa. Numero 6 Little Bit of Pixie on siirtynyt kärkeen, johtaa 2 koiran mittaa, toisena 3 Butterfly Queen, sen ulkopuolella on nyt 1 Lupus. Loppusuoralle ensimmäisenä 6 Little Bit of Pixie on hankkinut jo selvän tuntuisen eron, toisessa tässä vaiheessa 5 Boreas, kolmantena 3 Butterfly Queen, maalissa 6 Little Bit of Pixie. 11 viehe on liikkeellä. Lähtö tapahtuu, sisäradan turviin kärkipaikkaa puolustaa 1 Jaguar C Junior. Kaarteessa on erittäin ahdasta, 1 Jaguar C Junior johtaa, sen rinnalla 6 Lively Mumble. Sitten kolmanneksi nousee tällä hetkellä 2 Capes Roy Batty. Mennään loppukarteeseen. 1 Jaguar C Junior. Rinnalla puristaa 6 Lively Mumble. Näitä lähtee tavoittamaan nyt 2 Capes Roy Batty. 6 Lively Mumble siirtyy kärkeen toisesta tiasta tiukka. Toiseksi nousee 2 Capes Roy Batty. Maalissa ensimmäisenä 6 Lively Mumble. Viehe on liikkeellä, lähtö 12. Lähtö tapahtuu, 4 Molly Muukava kärkeen sisataakseen numeron 1 Piece of Hope, ulkoa 6 Wendy ja näiden välissä 3 Real Situation. Takasuoraan mennään, 4 Molly Mook johtaa koiran mitalla, toiseksi nousee nyt 3 Real Situation, sitten 1 Piece of Hope ja perä pitää tällä hetkellä 6 Wendy. Loppusuoran aika, 4 Molly Mook repäisee kaulaa muihin. Toiseksi tällä hetkellä 3 Real Situation, sen kuittaa 1 Piece of Hope. Kukaan ei voi mitään, voiton vie 4 Molly Mook. Lähtö 13, viehe on liikkeellä. Kärkeen ampaisee 2 Hot and Nasty, repäisee samalla koiran mitan kaulan. Toisena tällä hetkellä numero 3 Sunny Boy, sitten ulkoa 5 Moonshine Dog ja vielä ulompaa 6 Konunga Hill. 2 Hot and Nasty johtaa, sitä lähtee nyt tavoittamaan koijuoksia 4 Skiron. Ulkoa yrittää 6 Konunga Hill ja niiden välissä 5 Moonshine Dog. Loppu suoraa, ahdasta 2 Hot and Nasty, sisäpuolelta 4 Skiron kärkeen. Maalissa ensimmäisenä 4 Skiron. Lähtö 14, viehe on liikkeellä. Lähtö tapahtuu, tasainen kiihdytys, siitä kärkeen 2 Galway Pipe. Sen ulkopuolelta yrittää riistää kärkipaikkaa numero 6 Bittersweet. Tasaisessa nipussa mennään kaarteeseen. Kaarteessa on vähän ahdasta. 6 Bittersweet. On hakenut kärkipaikka toisena 5 Killer Bee. Sitten 1 Special Dozen ja 2 Galway Pipe. 6 Bittersweet johtaa 5 metriä. Toiseksi nousee nyt 4 Purple Heart. Kolmantena 1 Special Dozen, 2 Galway Pipe. Loppu suoraa. 6 Bittersweet johtaa. Sitä lähtee tavoittamaan 4 Purple Heart. Aivan tasaista numeroiden 6 Bittersweet ja 4 Purple Heart välillä.